Jos mä olisin keitetty rapu, niin ajattelisinko mä niin, että no parempi, että sit mut syödään ainakin, että mä menen hukkaan, kun mut kerran tapettiin. Että no olisiko, tavallaan... jos olisit keitetty rapu, niin et sä ajattelis mitään. Voi olla, niin totta. Niin. Tai tavallaan, eli joku semmonen postmortal. Voi olla joku, mistä sitä tiedetään, jos ravulla on joku. Mut siis sehän on ihan hirveä, että ravuissa ootte sitten tehnyt sitä, keittänyt ei, niitä. Ei, just sen takia, eikö se kiljyä? Ja se on ihan sikahyvä, se lukekaapa se kirja se, että hauskaa, mutta ei koskaan enää se Foster Wallace, mikä sen kirjailijan nimi, kun se kirjoittaa niistä hummerijuhlista. Jenkeissä on sellaisia, missä niinku, siis, mihin tulee 10 000 ihmiset, niitä on niitä niinku, niinku, et haettu nyt, ja hummeri on semmoinen eläin vielä, että se viihtyy, niinku, siis, niinku, se haluaa olla pimeässä, se haluaa olla niinku, sen pohjamudan alla, koska sitä ahdistaa niinku, kirkas valo. Ja ne on kaivettu sieltä ne hummerit ja tuotu siihen semmoiseen isoon akvaarioon, missä ne niinku, räpiköi sen takia, kun niitä ahistaa ja helvetisti ne kirkkaat valot ja ne niinku, louskuttelee niitä saksiaan, kun niitä niinku, ahistaa. Ja sitten niitä otetaan sieltä, sit pannaan kiehuvaa veteen ja sit sen takia sieltä kuuluu sellainen kolina, kun ne pyrkii pakoon nyt, sieltä. Mäkin olen nähnyt ravintolassa, siis ravintolan kylmäkaapissa kuuluu semmoista niinku ääntä. Mä olet, mikä tää on? Mä katsoin yhteen laatikkoon, niin siellä oli hummereita sellaisella kumilangalla tälleen sidottuna, että ne niinku yritti sieltä pois. Mä olin se, että hei, anteeksi, te saatte mut nyt niin ahdistuneeksi, että voidaanko äkkiä tehdä lohturuokatilaus? Joo. Voidaanko nyt äkkiä tilata tänne kasoittain perunamuusia, makaronilaatikkoa, kaikkia erilaisia suklaapatukoita ja kebabrullia? Maiskispaiskiksia? Mistä sellaista saa tilattua? Mistä saa muusia ja jauheliakastiketta? No en tiedä, soitetaan jonnekin 02, kyllä en tiedä, mutta nyt tarvitaan. Tähän pöytäkoreaksi. Ei saa muusia ja jauhelia, mutta paljon paneeria saa. Ai se on muuten hyvä. Se on muuten hyvä ja se on kasvisruokaa. Yes!